Ootko sä jännittänyt joskus esiintymistä? Ehkä sulle on tuttua, että ääni värisee tai kasvot punastuu tai sanat sekoaa. Ei huolta. Me kaikki jännitetään esiintymistä. Itse asiassa esiintymisjännitys on vireystila, joka on ihan täysin normaalia esiintymistilanteessa. Usein esiintyminen voi mennä jopa paremmin, kun vähän jännittää. Mutta kysymys onkin, että jos esiintymisjännitys menee niin pahaksi, että esiintyminen pelottaa, niin mitä sitten? Mitä jos mä haluaisin olla parempi, varmempi esiintyjä? Mitä se voisi tuoda mun elämään? Esiintymisvalmennus on aivan loistava kokonaisuus kaikille, jotka haluavat kehittää esiintymistaitojaan ja äänen käyttöään. Mun nimi on Sara Rouvinen ja mä oon puheviestinnän ja vokologian maisteri. Mä valmennan esiintymistaitoa ja äänen käyttöä. Tässä loistavassa kokonaisuudessa te saatte erittäin hyvät eväät esiintymistaitoon ja jokainen osallistuja saa henkilökohtaista palautetta omasta esiintymisestään ja äänen käytöstään. Monesti osallistujat sanovat, että he eivät edes tienneet sitä, mitä kaikkea sitä voi oppia esiintyessä ja miten omaa ääntä voi hyödyntää esiintyessä ja miten paljon itse asiassa äänenkäyttö myös vaikuttaa siihen, millä tavalla meidät kuullaan. Totta kai sanaton viestintä, kehonkieli, puheen rakenne. Kaikki ne on tärkeitä asioita ja niitä me käsitellään myös esiintymisvalmennuksessa. Lisäksi tässä on loistava mahdollisuus saada myös tietoa siitä, miten psykologisesta näkökulmasta me voidaan jopa päästä yli sen esiintymispelon. Mä uskon siihen, että jokainen ihminen voi olla hyvä esiintyjä ja jokainen voi kehittyä varmemmaksi viestijäksi. Ja että nämä taidot on niitä taitoja, joiden avulla ihminen voi päästä hyvin pitkälle elämässään. Joten ilmoittautukaahan kevään esiintymisvalmennuskurssille. Nähdään siellä pian.